Mä oon ollut televisiossa vähän itse. Ihan kiva olla mukana televisiossa. Mä oon ollut muutamassa ohjelmassa. En kyllä pysty katsomaan mitään ohjelmaa, missä itse on mukana. Että niin joku tuubiohjelma, niin ihan kiva sitä on tehnyt, mutta ei se ole mulle silleen niin kotona. Että no niin, nyt popcornit ja housut jalkaa ja housut jalkaa. Ei missään nimessä. Näiden keikkojen jälkeen aika myöhään tulee kotiin tai hotelli. Jos sä katsot yöllä televisioa, niin sieltä tulee sisustus- ja ruoko-ohjelma. Ne ei lopu ikinä. Niinku kuka sisustaa yöllä? Kyllä mä niinku ruuan tiedän, mutta kuka on silleen niinku lihapiirakan kanssa silleen... Pitäisikö mä vaihtaa eteisen järjestystä? Nehän voisi yhdistää sisustus- ja ruoko-ohjelma. Miettikää nyt Huvila ja Muussi. Näkö se hyvä, mentäisiin jonkin tuohon piikkien perukolle tuunaamaan kuin Timon paskahussia. Hyvä Timo, istu sinne vaan, niin tuossa sulle kattele ja perunat syliin ja alat kuorimaan. Kohta kun homo tulee vaihtamaan verrat, niin... No. Kyllä mä kattoisin. Äkääkö nyt ymmärrätkö väärin, ei mulla mitään vastaa homoja tai lesboja. Että jos paikalla on, niin olkaa vaan. Se on rikkaus, että mulla on kaikki erilaisia. Miettikää, jos mä oltais kaikki Turusta.